Nyt tää kattila on varustettu niin kuin automaattisella nuohouslaitteella. Ja se toimii paineilmalla. Siihen tarvitaan tuollaan pieni kompressori, ei mikään ihmeellinen. Ja se on ohjattu vielä sillä lailla, että ainoastaan silloin siihen tulee virta tuonne pistorasiaan, kun on nuohous käynnissä. Jos sattuisi käymään niin, että menee joku letku rikki, niin toi ei käy itseensä hengiltä. Ja niin kuin äsken se ampui tuon yhden yksikön, niin sieltä lähtee ylimääräiset tuhkat pois konvektiopinnalta ja kattilan hyötysuhde pysyy erittäin hyvänä. Ja tässä on nyt hakerankapuun varastopaikka, mikä se tuodaan kuivamaan, peitetään kasa ja sitten se on vähintään vuoden tässä. Sitten tulee ulkopuolinen urakoitsija isolla kuorma-autolla, minkä päälle on rakennettu hakkuri. Hakkurimies ottaa kouralla tavaraa ja pistää hakkuri ja puhaltaa saman tien tuonne vintillä olevaan hakevarastoon. Siitä ei tule sitten sen jälkeen mitään muita käsittelyitä. Ja hake on varmasti puhdasta ja eikä siellä ole ylimääräisiä esineitä. Kiviä tai muuta semmoista, mikä saattaisi aiheuttaa mekaanista niin kuin ongelmaa. Tuhka-astia on päässyt vähän täyttyä ylite, mutta tätä tavaraa ei synny kuin 4 tällaista 200 litran tynnyrillistä vuodessa. Tää ei siitä paljon jää siitä hakkeesta tänne sitten. No paljon sitä haketta menee vuodessa? 350 kuutio suunnilleen irtokuutiota.